No morjens! Täältä otetaan sitten. Katoa kätteisiin. Kävin tuossa huoltoasema Vertti Ahoselta ostamassa tätä CRC:tä vähän. Ai. Tähän vittu. Se on rakohaimee. Nyt sit tulee vähän joka vuotta kyllä, mutta ei sitä, että tää matto on muutenkin lentämässä. Kaikki matot selvittiin, että tuo maastohan helpottas. Mä kerään meinaan pirusti pölyä. Miks tässä on kuumin liavaa? Sitä paitsi mä voisin luipata tänne sisällekin. Oho, niin mä tein äsken jo etukäteen sille toiselle jarrusatulalle. No, noin se saa olla. Huhhuh. Ei muuta kuin odotetaan, että no, mä ruven sitä toista nyt kohta tossa naputtelemaan. Ai, siitä varmaan turvan tähän videoon, kun se on aivan samanlainen satula. Näitä täytyy tuolla messinkiharjalla aikalla. Tulisi rälläkkää vaan porakoneeseen vissiin. Putsata ne, ne on kaikki reijät avartaa ja sitten mennä sinne Magnan luoksekin vielä. Kumpis mäntä oli jumis, pistää sitä silleen, että ne että menee ne sinne. Sinne ne aineet. No kyllä siellä nyt on. Joo, ei näihin tarvi mitään tiivisteetkään vaihtaa. Oottelin tässä sitä ruokaa kotiin saapuaksi, vaikka ei mulla nyt mikään nälkä oo vielä. Kohta mä annan muhikoon siinä vähän aikaa. Mä täytyy hengähtää, kun mä kävin villarilla siellä. Perkele, kun sen verran vissiin juonut viimeinen vodka, ettei oikein pysynyt villarit hyvin reissussa mukana. Tai siis pysy. Tuossa on muuten noin avaimet, mitä ottaa pois. Se on morjens.